Elokuva Kateuden kosto esittää Rosevalle Riding Stables. Moi Coca-Cola! Joo, no mä otan sut nyt tohon kiinni. Lähdetään lenkille. Oi, kaikki tavarat minä tippua. Noin, päitset päähän. Noin, hyvä. Sitten mä laitan sut tosta tohon kiinni ja otan tän avaan. Saat vähän siihen jäädä sitten odottamaan. Mä käyn vaihtona päähän. Moikka! Moikka poju! Otetaan sut ja lähdetään kohta maastoon. Hyvä. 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 Niin. Hyvä. Moikka! Moikka. Mitäs sä? No, mä lähden maastoon. Okei. Mutta tuut sä jäädä sitten ratsastustunnille joku päivä? No joo. Okei. No mä menen kokikselle ja mäkin ajattelin kyllä lähteä maastoille tonne, koska tuo on niin ihana ilma sellainen. Joo. No niin, mä tuun tästä noin. Moikka Coca-Cola! No niin, sit pitää säpylöidä. Moikka Coca-Cola! Oota. Moi! Moi! Niin, haluaisitko lähteä mukaan maastoon? Joo, no oisin mä muuten voinut lähteä, mutta kun mä nyt oon jo menossa ite, niin ei tällä kertaa käy. No okei, ensi kerralla harmi. Mä menen sitten mun hevosen kanssa tekee jotain muuta. Joo, no nähdään joskus. Moi moi! Moikka! No, mennäs nyt. Joo. Oot säkin nyt menossa maastoon ihan varmasti? Mut mä menen varmaan vaan yksin. Joo, no menet sä ekaan vai meinkö mä? Ihan sama. Mä voin mennä. Mikä toi oli? Oh my god, apua! So. Oh my god! Brrr. Ei mennä sinne, siinä on jyrkänne. Voi herra iästä, tuli takaisin. Hyvä. Hieno, noin mennään. Voi ei mennä karkuun sitä tyyppiä, joka siellä oli. Apua! Oh my god, missä mä oon? Oh my god! Täällä on sairaan pelottavaa. Brrr, brrr. Brrr, brrr. So, hyvä. Hieno Coca-Cola. Sinne se lähti, jipi! Nyt se on hyvä asia, hyvä! Joo. Oh my god, missä mä oon? Voi ei, täällä ei oo mitään, ei ketään. Tuntuu ihan, että joku seuraa miuta. Oh my god, mennään ravia! Mennään, hap hap, hyvä. Brr, ei hätää, kaikko hyviä. Hyvä Coca-Cola, hyvä, brr, kokis, brr. Hyvä, hyvä kokis, brr. Hyvä, seis. Onneksi siellä ei kukaan seuraa meitä. Ei siinä näy. Ei me olla ihan kahden. Hyvä. No niin. Mennään tallille päin. Talli on tuolla. Mennään. Hyvä. Noi, vihdoin me ollaan tallissa. Huhhuh. No niin, Coca-Cola. Nyt me ollaan turvassa. Mikä reissu. No, enköhän mä ota sut noin varusteet pois ja laita sut sitten vaikka vielä laitumelle. No niin, tule. Lähdetään laitumelle. Noin. Hyvä, mennään.
Noi. No niin, Poju, mennään sinne. Hyvä. Otetaan suitset pois. Ai, moikka Jade! Mites sul meni lenkki? Hyvinhän mulla meni. No, missäs kävit? Kävin vähän maastossa. Okei. No, näkykös karhuja? Ei nähnyt. Mä en nähnyt mitään siellä sillä. Ahaa. No, mäpä tästä nyt lähtin siivoamaan tälleen. Moikka! Moikka. Joo, hyvä. Voisin kyllä viedä ton satulan tosta. Hyvä. Hyvä Poju. Moikka! Moi. Sanoit sä toi satulasta? Joo, mä puhuin tosta mun satulasta, että mä ajattelin, että mä vien sen pesuun. Joo, okei. No, on se kyllä aika puhtaan näköinen, mutta kantti se kyllä pestä sit, jos se niinku likaiselle näyttää. Joo. Ai, moikka, pikku heppulini. Hyvä Poju. Mä lähden nyt tonne kotia päin. Joo, no niin, moi moi! Moikka. Hyvä. Hetken kuluttua. Moikka, nyt pääset tonne talliin. Mennäs talliin. Hyvä. Hieno. Hei, et nyt käy heti pietaroimaan, kun mä just sut talliin sain. Noin, hyvä. Sitten laitetaan portti kiinni. Noin. Hienosti. Mun päitset, ei kun suitset on tippunut. Laitetaan ne takaisin tohon telineeseen. Noin. Oho, no nääkin päitset on tippunut. No mä varmaan voin jättää vaan tohon tolleen. Noin. No, mä tästä lähden. Hyvää yötä, pikkunen. Mä tuun kyllä. Ja mene sit syömään. Hihi. Moikka! Hyvä. Moi moi. Sen satulan kyllä ja suitset. Siinä on satula. Lähtikö tästä just äsken joku? Oh my god! Missä on Josefiinan satula? Siis Josefiinan ostama satula. Mitä ihmeestä? Moikka. Moi! Mitä sä teit Josefiinan satulalle? Mä? Niin just sä. Mä en kyllä oo koskenut mihinkään. Mä kävin just ite vessassa. No mä kyllä näin, että sä niinku veit, koska mä oon täällä ihan ponin luona. Niin että Mä oon kyllä ihan varma, että mä en oo kyllä tehnyt mitään semmoista. No Miksi mä nyt semmoista tekisin? No kuka se sitten olisi voinut olla? Mä En mä ainakin tiedä. veikkaan, että soit sä. Siitä sai. Ai! Hei! Varhain aamulla kello 7:00. Huomenta Coca-Colaa! Miss mun varusteet on? Voi ei. Jos äiti näkee nää, niin voi ei, se tappaa mut. No hei Coca-Cola, lähdetään nyt äkkiä lähdetään tonne. Joo, noin, varusteet tosta päitset. No niin, kokis. Äkkiä vaan, nopea. Hei, ai, nyt sattui muakin, no ihan sama. Oho, heppa kaatu, voi. Älkää nyt piehtaroimaan, oi hyvä. Hieno, ei nyt piehtaroida. Hei, nyt ei piehtaroida. Nyt pitää mennä äkkiä pois täältä. Nopea. Hyvä. Nyt ei syypä sitä ruokaa. Hyvä. Noi. Hyvä. Sitten päitset päähän ja sitten lähdetään. Nopea, apua. Huomenta Poju. Mihinköhän Coca-Cola on näin varhain lähtenyt? Eihän se koskaan lähde niin aikaisin. Viedäänpä sinut laitumelle.
Hei, kuka nää on tälleen laittanut? Minä en koskaan pidä näitä tälleen. Tiididididin. Moikka! Moikka. Mitä? Siis mä en tajunnut, että onks Josefina nyt siis mennyt siivoamaan niinku varusteita? Vai missäköhän ne sen varusteet on? En tiedä. Varmaan siivonnut. Niin. Mä ihmettelin kyllä, että missä kokissa on, mutta se on varmaan vienyt se laitsalle. No varmaan. No, en mä kyllä sitä laitumella nähnyt, mutta... Jos se on lähtenyt viemään sitä taluttamaan, jos se on jättänyt ne kuivumaan ne. Niin. No, mä tuun ehkä ihan kohta Sennin tonne pihalle, niin katsotaan. Joo, mä vien tän nyt laitumelle. Joo, mä väistän vähän sen. En vaan siinä. Moikka. No niin, Senni, kohta pääset laitumelle. No, Coca-Cola, mennään. Nyt äiti varmaan mennyt jo, niin mä vien sut takas tänne. Otas päitset tässä kohtaa pois. No niin, laitan noin tonne. Oho, ne tippu. No, hyvä. Hyvä. Sitten mä nostan noin päitset tosta. Mä tuun hakemaan sut sit päivällä. Lähetään sit lenkillä, vaikka mulla ei ole varusteita. Oi harmi. Voisikin viedä tuonne tosta. Hei. Hei. Nostan kyllä noin, sitten mä sen verran annan sen mennä. Oi, moikka pikkuponiseni, mitäs sinä? Moikka. Moikka! Mitä siellä teet? Siivon tai putsaan juomakulhoa. Wow! Sä pitkästä aikaa taas putsasit juomakulhon. No, mä tästä... missäs Coca-Cola on? Se on niin ihana söpö, kiltti, heppa. Mä haluaisin oikeesti niin omaksi, mutta se on niin söpö. Jos mä vaikka löytäisin sen jostain metsästä, niin mä ottaisin kyllä sen itselleni. Koska enhän mä varmaan palauttaisi sitä, koska se on niin nätti vaan. Mutta harmi. Jos se olisi siellä, niin mä veisin. Ei ne kuinka huomaisi sitä, että mihin se olisi hävinnyt. No, moikka! Moi moi! Hyvä. Epat. Coca-Cola! Mitä täällä tapahtuu? Oh my god, mikä sulla on? Hei, herätys! Josefina! Jatkuu ensi jaksossa. Ten, ten, ten.